Moi kaikki! Tässä videossa mä menen katsomaan, että mitä heppoja mä ostasin, jos mulla olisi noita Starcoinseja. Ja me nyt vaihdetaan heppaa aluksi tähän, koska mä oon nyt kuvannut aika paljon tällä hepalla, joten nyt mennään siis vaihtamaan tää. Ja me mennään nyt sitten velle sitä. Tää vähän lakii. Noniin. Paina sitä nyt. Okei, me viedään nyt tänne karsinaan ja me otetaan toi poni tosta. Koska sillä me ollaan aloittaa vielä pitkään aikaan. On nyt vähän väärissä karsinoissa, mutta ei se haittaa. Ja mä sain tänään muuten uudet housut ja kävin just vähän aika sitten hakemassa tällaiset ihmeelliset vaan tällaiset. Me käydään nyt hakemaan tuolta toi Skypirate ja siis me mennään hakemaan tai ottaa noin varusteet tuolta yhdeltä. Tänne mä laitan ne nyt, koska jos mä menen ton selkään, niin sitten mä en enää ikinä päästä. Tai mulla menee mutkikkaaksi tää. No niin, sitten. Juu. Tän lempinimi on siis Valle, mutta se ei ketään kiinnosta. Mä laitan nää nopee. Noin. Ja mennään. Tää menee vähän hitaasti taponi, mutta ei se ketään haittaa. Mä laitan nyt täältä nää pois, että nyt näkyy niinku tälleen. Nyt mennään Fortpintaan, koska me saadaan sieltä sitten kyyti tohon ihme Peninsulaan ja mä käyn vaan sitten pari kisaa siellä Peninsulassa ja sitten mä tuun varmaan Jarlaheimiin tekemään pari kisaa kans. Ja te saatte pysyä mun mukana siihen asti. Se mä varmaan lopettelen, koska mulla ei kauheasti tilaa tässä, niin joo. Ja älkää ihmetelkö, mä kuvaan puhelimella, koska mulla ei ole tilaa. Täällä on joku bileet, mä kuulen sen. Mut mulla ei ole tilaa, joten mä en voi sitten kauhean pitkiä kuvailla. Vaikka mä haluaisin kyllä ihan sikapitkiä. Mut kun ei käydä tuolla bileissä katsomassa minkälainen meininki siellä on. Ei täällä ole melkein ketään. Noniin, nyt lähtee. Mikä paikka tää on täällä? Ai jaa, vaihtoiko musiikkia? Ai ihan, mä en tiennyt. Entä jos mä menen sinne uudestaan? No voi elämä. Okei, ei mennä sinne. Ei mennä sinne. No näin. Ei mennä. Menis jaksaa ottaa tuolta tyypiltä vaikka mun pitäisi tehdä kyllä tehtäviä, mutta en mä nyt tee, kun mun pitää mennä käymään siellä Peninsulassa. Hyvä, sieltä tulee toi juttu just tänne. Että pääsen siihen sitten menemään.
Mä en ikinä pääse tonne rappusille, kun tuossa on ne rappuset, niin mä en pääse ikinä tonne ylös. Tää jarruttaa aina tohon ja se jää rappusen sisällä. Joo. Juu. Mä venailen vaan tässä. Mulla kestää nää lataukset aina ihan hirveen kauan, mutta ei voi mitään. Ja me mennään nyt sinne kisaan. Mä pätkäsen seksaajaksi, että mä oon siellä paikassa, koska no siinä saattaa kestää vähän kauan ja tila ei riitä, kuten sanoin jo joskus vähän aikaa sitten, niin joo. Taas täällä on nää jutut, mä haluan ne pois. Noniin, nyt ne lähti tuolta ja nyt mä voin pelata taas ihan rauhassa. Eli mä poikkasen nyt siihen asti, että mä oon siellä paikan päällä, joten okei, mä en nyt poikkasutkaan tätä videoa, vaan mä ratsastelen vielä täällä menossa sinne pisteelle päin, missä tää on tuolla haalla. Niin mä menen sinne sitten. Ja okei, nyt mä poikkasen, koska teitä ei kiinnosta tää mun matka. Tuskin mä veikkaan, että ei, koska no, miksi ketään kiinnostais. Joten mä poikkasen nyt hetkeksi. Okei, siihen videon otsikkoon nyt, mikä tässä on, niin siihen kuuluu nyt tämä heppa. Mä haluan tän. Kattokaa, mulla on 10 Star Coinsia, niin joo. Mä menen nyt aluksi tän Hermitin Raised Packin. Ja joo. Mä nyt poikkasen siksi aikaa, kun tässä on tämä kisa, koska no en pysty sitä kauheasti keskittymään, tai no mä yritän käyttää. Ette usko kuinka vaikeeta tää on ja kuinka hidasta tää on. Okei, perkele. Anteeksi kiroilut, mutta mä jouduin aloittaa sit alusta, koska mä jäin tohon, missä näittekin, että mä jäin siihen kiinni, niin en voinut sitten. No niin, mä pääsin sen läpi. Ja tää video alkaa olla varmaan tässä, koska tää valittaa nyt, ettei tila riitä. Ja joo, mä haluin siis nää kaikki tästä. Täällä peninsulasta. Näin vasta niin söpöjä. Mut hyvää päivän, illan, aamun jatkoa teille. Nähdään seuraavassa videossa.